herroja on aina ollut, niin myös orjia. Spartakuskin oli orja, muinoin Roomassa. Spartakuspa kyllästyikin orja olemaan, siksi tovereinensa hän nousi kapinaan. Jeesus oli sittenkin vain yksi ihminen, mutta Rooman orja lauma tuhatlukuinen. Kapina kun kukistettiin, rikos rangaistiin, ja kapinoiva orjajoukko ristiin naulittiin. Eikä ole ensimmäiset, eikä viimeiset, ne risteillänsä rimpuilevat öyhät ihmiset. Jeesus oli sittenkin vain yksi ihminen, mutta miljoonin jo nousee määrä köyhien. Aina ovat herrat olleet valmiit maksamaan kaikenlaiset aseet, joita meihin suunnataan. Mutta aina myöskin orjat, noin.